No niin, täällä taas. Moi. Täällä taas. Mitä kuuluu? Mitäs tässä? Ei paskempaa. Me vähän säädettiin serverin asetuksia, tai minä säädin, ja nyt tää on kaikista vaikeimmalla vaikeustasolla. Huomasin, vaikeimmalla? Että... Niin, mä huomasin, että me oltiin ihan nynnyjä ja meillä oli helpoimmalla tää. Joo, mutta jos meillä oli helpoin, niin nyt meillä on vaikein. Niin, ja me kuoltiin silti noin paljon. Miten paljon vaikeusasteita tässä sitten on? Tässä on niinku semmonen peaceful, jossa ei siis ole noita pahismonsuja ollenkaan. Jaa. Sillä me ei sentään oltu. Sitten tässä on easy, sitten tässä on normal ja sitten on tää, mikähän tää onkaan, onko tää nyt hard sitten nimeltään. Kiva juttu. Tai joku semmonen. Mä en poistu tästä luolasta tämän pelin aikana vissiin. Saanko ruveta jo hakkaa seiniä? Saat ruveta. Okei, mieli. Puuri soi täällä jo ihan innoissaan, kun meidän piti vähän säätää noita juttuja. Saanko me hakata? Saanko? Saanko mä hakata tästä? Miten sä haluat tämän sisustaa, että ohjeistas nyt mua sitten? Tiedän, mä pelkään, että kun mä hakkaan tarpeeksi pitkään tänne suuntaan, niin mä tuun kohta ulos. Mä en muista, minkä näköinen tää juttu oli. Mä menen katsomaan. Älä mene kattoo, se on mölleihä. Nyt on päivä, ei täällä ole pahiksia, mutta on creepereitä voi olla. Tai mä kuulin sitä lurpsintaa, siellä on joku hämis tai joku. Joo, se on hämähäkki, mutta ne on kilttejä päiväaikaa. Ei tää kovin pitkä juttu ole. Joo, ei oo. Siellä on hämis puussa sun pääs päällä. Se voisi itse asiassa tappaa. Tai meidän pitäisi oikeastaan löytää lehmiä. Me tarvittais sängyt. Hei, kuole. Apua. Mulla on sitä nahkaa. Emme nahkaa tarvita, kun me tarvitaan villaa. Ei kun, niin on. Puhuinko mä lehmistä? Puhuit, sä varmaan tarkoitit lampaita. Kyllä. Mä oon kuumeessa taas, joten älkää välittäkö, jos mä puhun sekavia. Se on ihan tavallista. Voi elämä. Missähän meidän kotikolosen ovipaukko on? Mä oon johon eksynyt. Nyt jo eksyit. Täällä joo. Näin. Tule tänne, taaksepäin. Tänne. Vasemmalle. Käännyt oikealle. Asin oikee. Mä tuun etsimään. Mä nyt menet ihan johonkin muualle. Pysähdy. Moi. Seuraa. No niin. Miten sä voit pysyä kartalla täällä? En mä aina pysykään. Se on lähinnä semmoista, että... No, pitäisikö meidän sitten kaivautua alaspäin? Tehdään meidän huoneet sinne niin kuin alempaan kerrokseen. Se voisi olla hyvä. Sähän toivoit, että me kaivettais alaspäin. Johonkin. Noin, tässä ovi. No niin. Laitetaan siihen soihtu merkiksi, että... Ei kun tossa on vieressäkin. No, olkoon. Joo. Olisiko meidän... Hetkinen, paljon sulla on lihaa? Mulla ei muistaakseni ole paljon. Tossa oli E. Hei, mun lihat on syöty. Ei, mitä hemmettiä? Siis, näin tämä... sulle ihan normaalina. Mitä? Joo, meillä oli vähän teknisiä ongelmia. Ei ole enää. Ei ole enää. Piti katkaista nauhoitus hetkeksi. Puuris näytti tekstuuripakin puurikselta itsellään jollain partasena ukkona oli tai vastaavaa. Oli partainen ukko hetken ja se ei ollut mukavaa. Nyt ollaan taas täällä. No niin. Saanko mä jotenkin otettua ton seinältä pois ton soihdun? Joo. Sä kun viet hiiren ihan siihen kohdaan ja sitten vaan klikkaat vasemmalla. Hajotinko mä sen? Se tuli sulle inventoriin. Okei, mä pistän tohon nyt sen. Mä kaivan. Niin, oliko sulla lihaa miten paljon? Ei, kun sä söit ne kaikki sika. Et sä muista, sä menisit kuolan nälkään, sä söit kaikki mun lihat. Niinhän se olikin. Täällä arkussa on jonkun verran, mutta kyllä me oikeastaan tarvittais vielä enemmän. Joo. Pitäisikö meidän tehdä niin, että me tehdään... Ei kun nyt on yö. Nyt ei ole hyvä aika mennä ulos. Tuolla on creeperikin ulkona. Joo. Pystyykö creeperin lihaa syömään? Ei. Ne tiputtaa vaan semmoista niinku, no, ruutia. Aha, täällä tulee jo ulkoseinä kohta vastaan. Mä otan nää tästä vielä. Joo. Sitten voisi ruveta kaivaa alaspäin portaita tai jotain kivaa. Tehdään joku, olisiko tästä niinku alaspäin semmonen joku 3 leveä portaikko tai 2 leveä portaikko? Joo, niin mä ajattelin vähän. Onko sulla joku hieno taktiikka siihen mielessä jo? Siis mulla ei ole kato mitään hajua, mitä mä oon tekemässä. tosta lähtis meneen, niin kuin, tiedätkö? Okei. Montako leveä?
Oho, mitä tapahtui? Meniko mun sulta meni hajalle sun hakku. Mä annan sulle uuden. Vai haluatko tehdä itse uuden? Mä kokeilen tehdä itse, jos mä muistasin vaikka, miten tää tehtiin. Kokeilepa. Tee vaikka tästä alusta 4 leveän, mutta sitten lähden tästä 2 leveänä eteenpäin. Voiko cobblestonesta tehdä? Voi joo. Tee meille vaikka myöskin siitä lapiot ja... Ei, tästä tuli kirves. Hyvä yritys. Hei, nyt tuli hakku. Noni. Big axe, eikö se ole se? Joo, kyllä. Niin mitä sä sanoit? Tee meille vaikka niin kuin lapiot myöskin siitä cobblestonesta ja... Miten mä... Mikähän se lapio oli? Noni, älä sano tota, mitään. Muistakka. Kyllä minä tiedän. Täytyy käyttää tuo puulapiokin tosta. Ei pidä olla haaskaava. Ei kun hetkone, mä teen sullekin nyt ton hakun. Joo, mielellään, kiitos. Ei, nyt se tuli taas kirves. Nyt se tuli hakku, no niin. Kirveitä riittää. Joo. Ja mitä, lapio vai? Joo. Pelas tulisiko? Tuleeko kirves? Ei tuu, ei tuu. Oho. Ei tosta tullu mitään. Ei tuu mitään nyt. 2 tikkua ja 1 kivi. Ah, mä pistin 4 kiveä yhden tikun. Se on loogisempi mulla. Minkä ihmeellaisia lapioita sä käytät? Nyt tuli miekka. Sulla on nyt 2 kiveä ja 1 tikku. Laita toisin päin. Stone shovel. Noni, hyvä. Yeah. Mä löysin kivihiiltäkin täällä. Mä näytän sua, miltä se näyttää, kunhan sä saat craftattua tässä tarpeeksi. No nyt mä oon craftailu. Noni. Heitäs mulle kamaa. Mitäs sä halusit? Sä halusit tohon akun. Lapio. Uu. Kiitos. Ja sit sä halusit lapion. Kiitos. Noni. Käys kattoo meidän tunnelia siellä. Mites täällä katottiin? Klikkaa tätä arkkua oikealla, mutta tätä mä en käskenyt kattoa, vaan tätä täällä. Aika. Täällä. Mitä päin poistas? Noi. Niin? Täällä. Ai täällä? Wow! Sä olit nopee! Niinkö toi on kivihiiltä. Okei. Sitä me voidaan käyttää samaan tapaan kuin sitä puuhiiltä. Eikö tässä kivempi, jos tässä vähän leveämpi? No, jos sä haluut tehdä siitä leveämmän. Mä oon niin leveä ihminen, kato. Pitää mahtua. Pitää mahtua. Mä häiritsee... Au! Oi, sori! Älä tuu mun hakun tielle. Mä häiritsee, kun nämä oli liian matalalla noin. Löi pään siihen. Nyt mä kävelen sun... Au! Aina tulee hakusta. Voi voi. Tää on kivaa. Vähän sanoi, että sä jäät koukkuun. Hei, mihin mä en jäis koukkuun, että... Tulee vaikea arvaus. Meillä on Puuriksen kanssa kamala Candy Crush-addiktio. Facebookissa. Mä oon kyllä pääsemässä siitä yli aika hyvin nyt, kun mä en pääse sitä yhtä kenttää. Mäkin meinasin päästä siitä jo yli, mutta sitten mä pääsin sen tänään. Tänäänkö se nyt oli? En mä tiedä. Joskus kuitenkin niin... Oliko se eilen? En mä tiedä. Joskus. Olis tässä hiljattain. Joskus tällä viikolla. Olettaen huomioon, että tänään on maanantai. Onko tänään maanantai? Kai jo. On, mä olin töissä. En mä enää tiedä päivämääristä mitään. Niin, kuitenkin pääsin sen ja nyt mä oon päässyt heti monta tänään jo. No niin, sit ne tekee sen silleen, että siinä on niinku vaikee ja sitten helppoja. Niinpä. Ärsyttävää. Miten alas me meinataan mennä? Hei, miksi täällä kuuluu tämmönen kohin? Onko täällä joku maanalainen joki tai joku? Siellä taitaa sataa ulkona. Mun mielestä toi on sateääntä. Joo, se voimistuu, kun mä tuntun tänne ylemmäs. Tästä lähtee leventämään. Jep, sadetta tuolla on. Täällä löytyy semmosia luolia, kun me vaan onnistuttais semmosia löytämään. Me voitais tehdä vaikka silleen, että tässä jossain olisi semmonen joku huone, mutta mä luulen, että meidän kannattaa tätä tunnelia jatkaa joka tapauksessa melko syvälle. Että jos me onnistuttais löytämään semmonen valmis luola, niin se olisi aina hyvä. Vaihdetaanko suuntaa tässä kohe? Jos sä haluat mennä eri suuntaan. Ootas, niin... mä nyt yhtään tajua, miten perin mä oon tässä. Rupeeko nyt selkentymään? Pitäisikö tänne laittaa valoa johonkin? Mä taidan laittaa tohon yhden. Laitapa. Op, op. Onko sua niitä? On mulla yksi. Niin. Vaikka tohon. Jee.
Au, eka hakku meni hajalle. Otetaan toinen. Tää nyt on jotenkin vähän hassun näköinen tää juttu tästä. On vähän ja... Minkälainen idea sulla tässä on? No varmaanko tässä mitään ideaa? Ei, nyt pitäisi tulla paskat niskaan, eli... Hiek. Jos on taas sitä soraa. Aha, okei. Okay. Kannattaa varua sen kanssa. Ajattelin, että tässä voisi tulla ainakin tämmönen välihuonekohta, mutta mä en tiedä, kannattaako tonne päin kaivaa, jos siellä on soraa. Otetaan soraa pois. Me voidaan sitäkin tarvia joskus. Mihin Lapiolla vaan poistat sitä. Mihin sitä voi käyttää? Sora on ihan näppärää sillä, että jos me haluaa mennä johonkin niinku vaikka rotkoon tai vastaavaan, niin tiputtaa tuota vaan ja sitten kaivaa sitä pois altaa. Silleen niinku jännästi. Okei, vähän silleen, kun sä teet sen mutapilarin tai jonkun. Vähän silleen, mutta kun sorassa just niin se hyvä puoli, että kun se tippuu alas, niin sillä pääsee hyvin niinku alaspäin noita rotkoja. Ja sitten siitä saa, kun sitä kaivaa näin lapiolla, niin siitä tippuu tämmösiä, mikähän tää on suomeksi? Flint. Mikä flint on flint suomeksi? Flint on niinku liuskekivi tai joku semmonen. Joku semmonen. Niin sen avulla saa tehtyä vaikka niinku tulukset. Ja pystyy sytyttämään tulta sitten ja... Flintstones. Niin, totta. Kiviset ja soraset. Kiviset ja soraset. Olisiko se sitten jotain? Jotain niinku piikiveä tai vastaavaa. Mitä tulusten tekemiseen käytetäänkään? En mä tiedä. Ei mitään käsitystä kuule. Pitäisikö vaan käydä hakemaan valoa? Mulla on sen verran valosa täällä mun huoneessa, että mä en näe tästä mun näytöstä mitään. Ensimmäisenä laita tuolta ESC, Options ja Video Settings ja siellä on se Brightness-juttu. Video Settings. Niin sen kun vedät sinne oikealle, niin se menee niinku bright. Okei, done. Mutta tosiaan kannattaa näitä soihtujakin laittaa aina väliä. Onko sua niitä vielä? Ei oo, mä laitoin viimeisen tohon seinälle äsken. Tossa on sulle muutama, mutta ei mulla kaa oo paljoa enää. Mitäs siihen tarvis tikuja? Hiiltä. Aha, no nyt mulla on sitä hiiltä, kun mehän löydettiin se tosta äsken. No niin, sä voit käydä tekemässä soihtuja lisää. Mä käyn tekemään kohta. Nyt mä näenkin jotain, kun mä laitoin tuota brightnessia vähän isommalle. Sä voit jatkaa sinne alaspäin, mä voin tehdä meille tähän. Joo, mä jatkan tätä, että jos mä satun löytämään täältä jonkun kivan luolaston. Ei, mä tapoin sun tulen. Älä tapaa mun tulta. Se meni jo. Laita takaisin. Onko se mulla sit jossain? Se tippui siihen maahan alas. Ai, kato. Joo. Katsotaan, löytyykö täältä jotain mielenkiintoista. Se on sillä, että jos näin rakennat täällä tai teet luolaa ja sitten rupeat kuulemaan semmosia jotain niinku... Hetkinen, kuulenko mä täällä jotain? Mitä? Jotain yrkkejä. Niin. Oh no. Haluatko sä soihdun sinne alas, että ne ei tuu syömään sua? Mulla on tässä vielä muutamia. Okei, okay, Niin, tosiaan jos kuulee semmoista jotain semmoista niinku suhinaa tai vastaavaa, niin se on usein merkki siitä, että lähellä on luola. Joo. Tai vaikka laavan ääntä tai... Minkälainen ääni tulee laavasta? Se on vähän semmoinen niinku popcorn-mainen. Mun mielestä se ei ole ollenkaan hyvä ääni. Mutta kuulet sitten. Mä menen tekemään meille uudet hakut. Joo, sopii kyllä. Nää kuluu aika nopeasti. Meidän pitäisi löytää rautaa, niin me saataisiin vähän kestävämmät hakut. Olisi kyllä hyvä. Katsotaan, kun päästään. Mä kuulen zombi. Aha. Voi paska! Ootsä kusessa siellä? Mä saatan olla. Älä oo. Täällä on semmonen monsteri. Joo. Sen nimi on Enderman. Okei. Se on semmonen, että se on muuten ihan kiltti. Joo. Mutta jos tuon niin kuin hiiren kursorin tai ton näytön keskikohan laittaa sen päälle, niin sitten se suuttuu. Okei, mielenkiintoista. Se osaa teleportata ja se on pahis. Ja se listiä? Se voi listiä kyllä. Onko se siellä nyt? Kyllä se on tuolla. Mulla käväs tuo mun kursori siinä, mutta mä luulen, että se ei suuttunut siitä.
Sen lisäksi nyt, täällä on ainut... Mitä? Onko se paha? Siis listikö se meidät ihan niinku huolella? Me ollaan aika surkeita, joten voi se listiä. Kuuleeko se tuonne ääneen, mikä kuulen, siitä kuulee? Kuulen, hyi pelottavaa, mä menen pois. Ei tämmösiä. Mutta täällä on creeperikin sitten vielä kaiken lisäksi. Hyi, siis siellä on joku maanalainen luola nyt sit. Jep. Luolat on ihan sinänsä hyviä, mutta... Tää on kaikki kiva peli. Voi paska, se on tässä mun alla. Ja se on vihasen näköisenä. Tuu kattoo. Siis creeperi vai? Ei kun tää Enderman. Eihän mä pysty kattoon sitä. Joo, se irvistää mulle. Voi paska. Tuu tähän niinku tähän... Musta vahingossa tiputin mun hakun tohon. Tuohon kohdalle. Mä otan miekan valmiiksi esiin. Hyy, se putaa. Tuohon niinku siihen yhtä alemmaksi ja paina shiftiä. Ja niin kun, silloin sä pystyt, kun sulla on shift pohjassa, niin pystyt kurkkaamaan sinne reunan yli. Niin se on toi musta tyyppi, jolla on toi blokki kädessä. Kato, kun se tärisee. Hyy. Hei, nyt mä tiedän. No. Meillä on sitä gravelia, sitä soraa. Tiputetaan sitä sen päälle. Hyy, meillä on pelottavan näköinen jätkä. Se on aika pelottava. Nyt se on jossain luurankokin, se ampuu sua. Luuranko ampuu mua, joo. Kuolestu. Noin. Kohta auta sen kiipeämään ylös. Eikö se kuole? Ahaa. Hyi että. Niistä saa semmosia Ender Eye-juttuja, joilla pystyy teleporttaamaan itsensä jonkun matkan päähän. Ja... Miks se, sehän on kestä? Koko ääntä, miksi se kuoli? Kuoli. Jes. Mulla on hipat aika vähisiä aika nälkä. Niin on, sä tarvitsit vissiin ruokaa. Pitäisiköhän meidän katsoa, kun se yö... Tässä mä heittelen sulle pihvejä. Pihviä naamaa. Nam nam. Mitäs sitä syötiinkään? Ota semmonen käteen ja niin kun hiirellä piät pohjassa oikeaa nappia, kohan se nyt oli. Otan käteen ja hiiren oikeeta. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Onni. Oliko hyvää? Aika herkullista. Mites tota healthia saa lisää? Silloin kun sulla on niin kun se ruokajuttu, että sulla ei ole nälkä, niin sä pikkuhiljaa generoit lisää. Ai kato, aika nopeastikin jopa rupesi tulemaan nyt. Mm-hmm. Nyt meillä on portaat tänne paikkaan. Mä laitan tässä äkkiä niin kun vaan tänne vähän valoa ja sitten mä luulen tuon zombi. Lepakko! Kato, tässä on lepakko. Missä? Täällä, kun tuu tänne alas. Aaaa, creeperi! Mä säikähin! Ai ai! Mäkin säikähin ihan hemmetisti ja täällä nyt apua! Autas mua vähän, mä kuolen ihan justiis. Lisää tulee, kuole! Mä nyt tein tämmösen turvakeinon ja menin tänne reikään sisälle, koska olisin muuten kuollut. Näitä tyyppejä on paljon täällä. Kuole! Selviääks sä siellä? Kuole! Kuole! Apua, mä kuolen. Laita soihtu tähän. Sulla on... nuoli keskellä silmien väliä. Siis silmien välissä on nuoli. No nyt se meni sulla pois. On aika paljon nuolia. Joo. Onko sulla soihtuja? On. Käydään hakee vahiste. Vähän jotain lisää ruokaa ja semmosia. Hitto, missä me ollaan? Täältä ylös. Hitto, kun mä säikähin sitä creeperiä. Mä en löydä niitä. Tässä näin. Moi. Tänne näin. Ei. Kuuletko ton tossa on se lepakko, kato. Se on kai ihan kiltti. Mä en tiedä, mä en oo ite nähnyt livenä lepakkoa ennen, mutta... Mä ei saa säikyttää mua tolleen. Noi creeperit on just pahoja, kun ne hiipii vaan viereen ja sitten rupee sihisemään. Täällä sataa vieläkin. Onko siellä jo päivä? No silloin kun on, tai silloin kun sataa, niin se on vaikea sanoa, että onko. Sateella niin kuin monsuja voi olla siltikin siellä. Mutta pitäisikö meidän vaan mennä, koska me tarvitaan kuitenkin ruokaa. Mitä tän oven saa auki? Klikkaa oikealla. Ah. Suljetaan ovi perässä, ettei creeperi mene. Joku ampuu mua. Kuka ampuu mua? Mistä ampuu mua? Au, muakin ampuu. Au. Spideri tulee kimppuun. Tuolla on se ampuja. Au. Kuole. Hieman knockbackia näitte nuolissa. Kato heti kun vaikeustasoni. Mm. Hei, se on luu. Otetaan luu.
Mitä sillä tekee? Sillä voi kesyttää vaikka koiria tai susia. Okei. Okay. Tää taitaa olla yö, on niin pimiä. Tuolla joku, tää on yöksi laskettavissa. Ja oho, siellä olisi possoa, mutta siellä on myös helvetisen luurankoja. Joo, ei näytä hyvältä. Tuolla on creeperi. Missä? Tästä tuonne päin, kun kattoo. Aha. Siellä se sateessa yksin meitä tuijottaa. Jep. Possu on tossa, mä tapan sen. Tapappa. Mä katon noitten skeletonitten perään, ettei ne tuu sun kimppuus. Olisikohan meidän viisanta mennä kuitenkin sinne luolaan tässä välissä, kun... No niin, hyvä. Vähän lihaa tostani. Odotetaan sitä, että tulisi päivä. Mennään vaan pois. Ei uskalla olla täällä. Ihan nössöä meininkiä. Ollaan me kyllä aikamoisia.